Tässä nyt yksi huoneista, johon olisi tarkoitus asentaa uusi mosaikkiparketti. Siinä on nyt huolelliset liimaukset menossa ja sitten itse mosaikkiparketin asennus. Tässä vielä videota työn vaiheesta. Tässä siis mosaikkiparketti on asennettuna ja tässä vielä lakattuna ja hiottuna. Sitten seuraavana työvaiheena oli myös uuden parketin asennus keittiöön. Tässä kuitenkin huomaa, että uuden parketin ja vanhan parketin siirtymäkohta on väriltään hyvin erilainen. Tämän värieron kuitenkin saa hyvin tasattua hiomalla, niin kuin tässä näkyy. Tässä siis vanha parketti ja keittiön uusi parketti on hiottu ja lakattu, ja niin kuin näette, väriero on melkein huomaamaton. Ja sitten menenpä vielä katsomaan tänne nurkkaan. Täällä oli pientä korjausprojektia. Täällä oli siis käynyt pieni vahinko ja parketti piti tästä kohtaa korjata. Ja tässä huomaa, että väriero on hyvin huomaamaton ja parketti sulautuu hyvin yhteen. Ja tässä vielä videota koko huoneiston parketin hionnasta ja lakkauksesta. Ja niin kuin näkyy, työn jälki on hyvin huolellista ja laadukasta. Parketin hionnalla ja lakkauksella saa siis vanhasta parketista uuden veroisen. Jos vertaa siihen vanhaan kellertävään parkettiin, niin onhan tämä paljon freesimmän näköinen. Parkettia ei siis tarvitse kokonaan uutena ostaa ja asentaa, vaan sen voi myös uusia hiomalla ja lakkaamalla. Vanha parketti voi yleensä hioa 2-3 kertaa. Mikäli siis olet parketin hionnan ja lakkauksen tarpeessa, niin laitapa tarjouspyyntö Dekoramentille ja hoidetaan homma kuntoon.